mennä tuohon hyötykeräyspisteeseen. Tänne mahtuu paperia. Tuupähän tolle. No niin, tässä on suuri suomalainen keksintö, molokki. Se painetaan tonne maa alle 4 metriä tässä isossa mallissa ja pienempiä mallia on sitten lasia ja sekajätettä varten tässä rivistössä. Ja idea on se, että ei tarvii niin montaa kertaa käydä tyhjentämässä. Kun on iso tila ja kun se on maa alla, niin se pysyy kylmänä, ei rupea siis myöskään haisemaan. Eikä näihin luukkuihin niin ei varikset eikä tuulikaan pääse nakuttaa näitä auki. Tämä on hieno systeemi. Suomalainen keksintö. Yes, boy.